meidän kutsuneet tänne, emme taitaa olla huono, ennen tää paikka teitä varten ole, ei. Mut peremmälle sitten vaan vaik sukkasillaan sitsutain, teidät valaistamme voimme kai. Voin kertoa, että prosessori, näyttöpääte, kovalevy, täynnä ykköstä ja nolla on. Numero, johon soitit, ei vastaa automaatti, ainoastaan joku soittaa takaisin, jos jaksaa. Sä saat kaiken minkä haluat, sä saat. Sä saat. Annas kun mä kerron sulle, jos et taju, grintaan kyllä tiedän, janan täyttää, näin mä voin. Matkusta tahto kai kaikki. Täällä sekin kyllä onnistuu. Takaisinkin täytyy tulla silti. Kuunnellen stereo, katsoen video. Sä saat kaiken minkä haluat, sä saat. Sä saat. Avaruuteen seuraavaksi. Lentää voimme 1 ja 2. Meno muuttuu aika avaraan. Jos haluat jotain puutavaa, multahan saat sitä saat. Olen näet täysin automaattinen. Pullaa voisin leipoa sulle, se on katsos helppoa mulle, mut varo jännitettä räväkkää. Sä saat kaiken minkä haluat, sä saat. Sä saat. Aatelijan masinoiden muutuksia ja me voimme tuottaa kaikkea lisää tosta vaan. Hei kaikkea asteen antennista irtopäähän. Kaikkea mitä haluat tässä voi. Nyt tiedät kun kaiken täällä kai. Sen saat.